Torstaina. Kello on 6:30. Se tarkoittaa sitä, että on taas 6:30 aika. Tervetuloa mukaan ja tervetuloa illan vieraamme malli, tanssija ja tähtemme maailmalla Joalin Loukamaa. Kiitos. Ihanaa, että oot täällä. Suoraan Filippiineiltä. Joo. Joo, sieltä just tultiin. Käytiin kuvaa pari musiikkivideoa ja esiintymässä ja siis oli ihan huikeeta. Ai et. Sä olet siis osa kansainvälistä megasuurta Now United-bändiä. Joo, elikkä mä oon nyt sitten tämmöisen vuoden verran ollut osa tätä ryhmää, joka on siis nimeltään Now United. Simon Fullerin luoma, joka on myös lyönyt Spice Girls ja American Idol ja tämmöisiä aika isoja juttuja. Oho. Niin siinä on ollut vuoden ja meitä on siis 14 ihmistä, jokainen on eri maasta. Mä edustan siinä Suomea. Ja se, miten mä tähän pääsin, oli itse asiassa aika hassua, koska mä asun nyt Meksikossa. Joo. Joten sitten mun mallitoimistosta tuli puhelu, että hei, että me etsitään meksikolaisia tyttöjä tähän ryhmään. Niin. Joo. Ja mä olin no en mä ole meksikolainen, mutta mä asun täällä ja mä puhun espanjaa, niin mitä siinä nyt hävittää, että yrittää. Niin mä lähetin muutaman videon ja kuvan sinne ja sitten ne tykkäsi ja pyysi lisää, joten mä menin koe-esiintymiseen. Ja sitten mä olinkin yhtäkkiä Losissa edustamassa Meksikoa maailmanfinaalissa. Joo. Ja sitten meillä oli semmoinen viikon pituinen bootcamp. Ja tästä siis valittiin tämä ryhmä. Ja kun Simon oli valitsemassa sitä ryhmää, niin se oli valinnut jo siihen 11 ihmistä. Joo. Ja sitten se katsoi mua ja sanoi, että hei, mä tiedän, että sä oot suomalainen. Niin sitten mä olin, että voi ei, että vitsi, että nyt se on sitten varmaan vihainen, että kun mä oon valehdellut, että mä oon meksikolainen. Mutta se olikin sitten hyvä juttu, kun hän halusi sit lisätä mut ryhmää ja sanoi, että sä edustat sit Suomea tässä ryhmässä. Et siinä kävi sit tosi hyvin. Huhhuh. Joo. Mitkä oli fiilikset sillä hetkellä, kun kuulit, että oot mukana? No heti rupesin itkemään, että ei sitä silleen uskonut. Kun kuitenkin oli jo valittu siihen joku Meksikosta, niin mä olin jo valmis silleen menee takas kotiin ja takas arkeen ja silleen hirveän surullinen. Ja sitten se olikin, että no ei, kun sä ootkin osa tätä. Joo. Olitko sä tietoinen, että tämmöinen Now United, miksi mä sanon sitä One United? Se on Now United, niin olitko sä tietoinen tästä ryhmästä, kun sä siihen hait? Vai oliko se vaan, että se mallitoimisto? Siis me kuultiin vaan, että on joku Simon Fullerin projekti. Että ei siitä sille niin tarkkaa tiennyt. Että sitten kun sinne menin, niin siitä sai enemmän selville, kun Simon itse tuli tänne meitä katsomaan heti ekana päivänä ja selittää, että mikä tämä projekti on. Ja hän on tosi pitkään, niin joku 10 vuotta jo sitä ajatellut. Ja sitten hän ajatteli, että nyt on täydellinen aika, kun maailma on vähän katastrofi, niin että lisätään tämmöinen ryhmä. Joo. Niin kuin tuossa tuli jo sanottuakin, Now United on iso ilmiö maailmalla. Suomessa ehkä vielä vähän vähemmän tunnettu, mutta katsotaan pätkä teidän musavideosta. Joo, ja musavideon nimi on Who Would Think That You Love, jotta saadaan käsitys siitä, että mitä te oikein teette. Tää on reilun vuoden ikäinen kokoonpano nyt siis. Kun jäi vielä Suomelle lippu hienosti. Nyt teillä on kansallisuustunnukset noissa teidän esiintymisasuissa. Joo, kaikkialla. Joo. No sun on täytynyt varmaan jonkin aikaa harrastaa tanssia, että sä pääsit ryhmään, mihin hakee. Monta siinä oli hakijaa? No siellä oli niinku 4-5 joka maasta ihmisiä. Joo. Meillä oli aika paljon. Joo. Mutta siis tämä kansainvälisyys, eri maiden edustavuus on siis tärkeä juttu tässä. Kyllä. Joo. Siis meidän idea on just se, että ei niinku haittaa, että mistä olet kotoisin tai minkä värinen iho on tai mitään sellaista. Että me ollaan kuitenkin kaikki ihmisiä ja tullaan hyvin toimeen. Ja just niinku musiikin kautta, koska kaikkihan tykkää musiikista ja kaikki tykkää tanssia, niin se on se meidän viesti just, että ollaan vaan iloisia ja tanssitaan ja lauletaan. Niin. Vähän niin kuin me täällä jaetaan. Päästäänkö bändiin? Niin. Mutta siis tässä on laulajia ja tanssijoita ja sä olet nimenomaan tanssija. Mä oon tanssija, joo. Miten pitkään sä oot, kuinka pienestä asti sä oot tanssinut? No siis ihan pikkusesta asti, joskus 3-vuotiaana taisin mennä ekalle tanssitunnille. Joo. En mä muista mitä se oli, mutta mä oon tanssinut palettia, flamenkoa, kaikkea semmoista niinku kokeillut. Ja sitten kun mä muutin Meksikoon tuossa 7 vuotta sitten ja mä tutustuin mun isäpuoleen. Ja hän on b-boy, eli hän tanssii breakdancea. Okay. Niin sitten kun mä sitä kokeilin, niin mä ihastuin heti. Tuntuu niin mukavalta, kun saa niinku itse luoda omat, mitä vaan tekee ja saa niinku tosi silleen
ihan mitä vaan haluaa, niin voi tehdä. Joo. Siitä tykkään tosi paljon, niin joo. Kaikkea tuollaista hip-hoppia mä nyt eniten teen. Joo. Tuo iso porukka teitä siis 14 kaiken kaikkiaan. Nuoria ihmisiä. Minkälainen ryhmä? Ihana. Onko teillä kivaa keskenään? No joo, niin tietenkin kun ollaan vähän liian kauan yhdessä, niin voisi olla sille vähän pikkuriitoja, mutta se voi tapahtua myös pienemmässä ryhmässä. Joo. Tullaan me tosi hyvin toimeen. Me ollaan ihan niin kuin perhe. Että ne on mun sisko ja veliä. Mitäs sitten, kun tässä on myös alaikäisiä mukana, siis 16-22V on ikähaarukka, niin mitäs käytännössä sitten kaikki te matkustatte ympäri maailmaa, niin laukussa leipää ja piimää, vaan onko teillä siis näitä henkivartijoita mukana? No me lainataan vanhempiamme, että munkin äiti oli siellä silleen pari viikkoa kaikkien äiti. Että meillä on yleensä, meidän äidit tulee mukaan ja muutenkin meillä on siellä tosi kiva tiimi, jotka pitää meistä paljon huolta. Just näin. Millaista se siis, onko teillä jotenkin, ei kotiin, mutta hotelliin tulo aletti ajat ja hiljaisuus 10? Hampaiden pesu. Joo, eli 10 pitää olla huoneessa, sieltä ei saa lähteä. Meillä on vartija aina käytävällä, että kukaan ei lähde hiipiin minnekään 10 jälkeen. Joo. Hei, mutta eikö tuossa käy justiin se niin kuin rippileirillä kävi, että sitten lähdetään, jos on vartija, niin varmasti lähdetään. No ei se oikein, koska meillä on tosi pitkät päivät, niin kaikki on silleen väsyneitä ja sitten pitää päästä nukkumaan. Niin mitä te teette? Siis te kierrätte maailmaa, tanssitte eri paikoissa? No tuossa viime vuonna meillä oli tämä meidän niinku eka vuosi, niin me tehtiin semmoinen promo tour, eli me mentiin jokaiseen maahan, mikä on osa tätä ryhmää, ja sitten muutama ekstra. Ja siellä me mentiin telkkariohjelmiin, radioon, kaikkialle tehtiin ostoskeskuksissa esiintymisiä, niin kuin kaikkea tämmöistä, että ihmiset niin kuin kuulee meistä. Joo. Ja nyt tänä vuonna sitten on vähän lyhyempiä matkoja, että matkustetaan silleen just, että no mennään nyt tonne kuvaa yksi musiikkivideo ja takas kotiin, tai tonne treenaan ja takas kotiin. Joo. Oliko se nyt, että Losissa te harjoittelette, että se on teidän niinku kiintopiste? Joo, siellä meillä on aika kiireistä, opitaan niinku 2 koreografiaa viikossa ja tosi paljon kuvataan uutta ja kaikkea. Ja nyt sä oot Suomessa lomalla. Kyllä. Ja tässä sä istut televisio-ohjelmassa kertomassa. Onko nämä muuten käynyt nämä muut tyypit Suomessa? Kyllä. Viime vuonna me tultiin tänne ja pääsivät koittaa saunaa ja uimaan mereen ja lohikeittoa söivät. Mitä tykkäsivät? Tykkäs tosi paljon. Itse asiassa oli hauska, kun me oltiin tuossa Filippiineillä, se oli hirveän kuuma, niin joku sanoi, että oispa Suomessa, niin pääsis uimaan mereen. Oi, hauskaa. Joo. Voi, että sä oot maailman tähti, maailman julkis, mutta on täällä Suomessakin aika isoja julkiksi. Mun Aki Palsamäki kävi täällä meillä muutama sitten viikko vieraana ja hän jätti legendaarisen kuparipannun. Sä et ehkä tiedä, Joali, mistä tässä on kyse, mutta kerrotaan sulle. Joo. Et me voidaan sanoiko Aki Palsamäki sulle mitään? Sä oot suuri tähti maailmalla, mutta hän on siis suuri tähti täällä Suomessa. En oo kuullut, en. Niin, sä oot muuttanut 3-vuotiaana ekan kerran Espanjaan. Joo, kyllä. 3-vuotiaana lähdin pois ja sitten tulin takaisin, kun mä olin 8 ja lähdin taas, kun mä olin 10. Aika hyvin puottelet Suomeen, sähän saattaisi unohtuakin tuossa. Kiitos. Äiti on yrittänyt sitä vähän ylläpitää. Aina puhutaan meidän salasta kieltä ympäri maailmaa. Mikä sun semmoinen luontevin kieli on? Varmaan espanja. Joo. Näet sä espanjaksi unia? En tiedä. Mikko osaa myös hyvin espanja. Hän haluaa antaa näytteen. Ai, mä arvasin tämän, Podemos hablar español, ¿por qué no? Me parece bien. Muy bien. Nyt mä tipahdin. No niin. Mitäs virittänyt tämmöisiä kuoppia kaivat meidän täällä? Meidän puhua sun mahtavasta somejulkisuudesta. Siis sulla on Instagramissa 265 000 seuraajaa. Juu, niin taitaa Se on varmaan olla aikamoinen työ pitää semmoistakin pystyssä. Joo, siis se on mun päivittäinen työ tosiaan. Mutta mun mielestä se on myös tosi makeeta, kun siellä on niin paljon ihmisiä, jotka sit niinku seuraa mua ja näkee, mitä mä teen. Ja joka päivä on niinku semmoista positiivisuutta siellä. Mulla tulee joka aamu niinku faneilta viestejä, että hyvää huomenta ja toivottavasti sulla on tänään hyvä päivä ja kaikkea tämmöistä. Niin onpa kiva, jos se toimii noin. Joo. Kun sitä aina pelätään sitä negatiivista. Niin, no onhan sitäkin, mutta ei se mua silleen haittaa. Joo. Minkä ikäisiä seuraajia sulla ja mistä päin ne on enimmäkseen? No, mikä mulla oli siellä joku 16-24 on niinku eniten niitä seuraajia. Joo. Ja suurin osa on Brasiliasta. Joo. Mites sitten, kun sä kuljet tuolla kaduilla, niin saat sä kulkea rauhassa vai? No riippuu minne mennään. Et kyllä täällä Suomessa ainakin ihan rauhassa kulkee, mutta Filippiineillä tulee fanit vastaan niinku aika paljon. Lentokentälle? Joo, kaikkialla. Joo, siis sekin, kun tullaan yleensä, kun me matkustetaan ryhmän kanssa, niin kun pääsee niin kun lentokoneesta pois lentokentälle, niin siellä on sitten
faneja odottamassa laulamassa meidän biisejä. Silleen niin kuin sanoo, että tervetuloa meidän maahan. On ihan kivaa. No miten tommoseen suhtautuu? Sä oot 17-vuotias nuori naisen alku. Mun mielestä se on tosi kiva. On niinku kavereita ympäri maailmaa. Joo. Miten sun omat frendit on suhtautunut tämmöiseen sukseen? No ne on ihan sikaylpeitä. Niin. Aina nytkin kun mä olin tulossa tänne telkkariin, niin laittavat, että tsemppiä ja niin mankeita, että sä oot siellä. Ja ihanaa, että on menestynyt ja silleen. Joo. Tosi kiva, positiivinen meininki. Mikä oli positiivinen? Sä sanoit äsken hienon turkulaisesti, että on niin pal. Niin sä oot Turussa syntynyt. On niin pal kaikkea. Niin. Joo. Ihana. Turun mure on ihana kieli se Turkukin on. On se. On Espanjakin. Sano jotain. Sano toi seuraava juonto Espanjaksi. Turku ja Espanjan paa. Tota mä en osaa. Niin. Ura on aika kovassa vauhdissa jo nyt, 17-vuotiaana. Mutta miten sä ajattelet sitä tulevaisuuden kannalta? No toivottavasti jatkuu samoin. Toivottavasti tanssin ja matkustan vielä vanhempanakin. Onko sulla jotain selkeitä semmoisia, mitä sä haluat saavuttaa bucket-listille jotain juttuja? No ainakin mä oon ihan pikkusesta asti sanonut äitille, että johonkin tanssileffaan mä pääsen. Oi. Niin toivottavasti sinne sitten Hollywoodiin. Mitäs sitten joidenkin artistien taustatanssijaksi? Onko se vähän jo tylsä? No ei, no tietenkin jonkun vaikka Beyoncén kiertueelle olisi ihan makea päästä tanssiin sinne lavalle. Joo. No ois joo, mutta siellähän ne on losissa kaikki. Että se on joo. Samalla suunnalla. Me ollaan järjestetty sulle nyt tämmönen erikoinen, tai siis erityislaatuinen tilaisuus. Meillä on oma aikakone täällä. Okay. Ja sä pääset nyt astelemaan 6:30 aikakoneella suoraan tulevaisuuteen katsomaan itse, miltä sillä näyttää. Okay. Ole hyvä. Kiitos. Matkalle. Terve menoa. Moikka. Moikka. Pidä hauskaa. Sillä aikaa, kun Joelin on tulevaisuuskoneessa, pyydetään studion ihminen, jolle tulevaisuus on ihan työn puolesta tuttu asia. Tervetuloa tuolta. Saataisikohan me pikkuhiljaa jäädään jännityksellä odottamaan, että minkälaisia terveisiä hän meille tulevaisuudesta tuo. No niin, moi. 2019 maaliskuun 7. Takaisin tulin. Miltä siellä näytti? No, aika makeeta. Siis mähän tein tämän testin itse. Okei. Mulla tuli sieltä joku insinöörin unelma, joku tämmönen. Joo, eli se on aika positiivinen. Joo, eli siinä on vähän niin kuin, että teknologia pystyy ratkaisemaan aika paljon ongelmia. Joo. Tämä on ihana mun mielestä tämmöinen positiivinen näkökulma sitten siihen, että ei tullut, siellä olisi voinut tulla semmoinen aika ikäväkin skenaario. Joo, mä en tiedä, katoit sä niitä muita skenaarioita sitten? No katoin, mä siellä oli joku toinen kanssa, joka ei näyttänyt niin miellyttävältä. Joo, mä ajattelin, että mä pysyn sitten tässä. Joo. Niin aika positiivisella mielellä mä kyllä valitsin niitä. Hyvä, hieno juttu. Joo. Pidä toi asenne. Miten tulevaisuuteen pitää suhtautua, kun on uhkat ja ahdistukset ja kaikki kauheat? No mun mielestä toisaalta niin pitää tiedostaa ne faktat, mitä meillä on. Ja meillä on ihan oikeasti semmoisia aika ikäviä uhkia. Eli liittyen ilmastonmuutokseen, liittyen niin väkimäärään, mitä meillä on täällä maapallolla, resurssien riittävyyteen ja muuta. Mutta kyllä mun mielestä pitää olla aina se ajatus, että kyllä me pystytään tekemään, että jokainen meistä pystyy vaikuttaa siihen tulevaisuuteen. Ja monta kertaa mulla aina tulee, että mitäs kun mä oon joku suomalainen täällä yksin, että miten mä nyt pystyn vaikuttamaan, niin sitten mä aina sanon, että kattokaa historian kirjoja. Ne on täynnä yksittäisiä ihmisiä, jotka on lähtenyt tekemään muutosta. Et mun mielestä se ei ole tekosyy, että sä olet vaan yksi suomalainen, vaan mun mielestä niin kun sä olet yksi suomalainen, sä oot aika etuoikeutettu itse asiassa. Että lähde vaan tekemään sitä, tee jotain. Tämä on mun asenne. Mitä, Joali, susta tuntuu, että minkälaisia ihan konkreettisia asioita sä voit tehdä? Niin, no me esimerkiksi tehdään perheen kanssa silleen, että me ei käytä pillejä enää ollenkaan. Kun tuolla asutaan meren vieressä, niin merikilpikonnat just syö niitä pillejä ja silleen, niin meillä on kaikilla oma metallipilli. Joo. Että tämmöisiä niinku pikkuaskelia mun mielestä just voi ottaa, että muuttaa. Ei voi niinku vaikuttaa niin isosti, mutta kyllä voi kuitenkin vähän mun vaikuttaa. Pikkusen aina niinku vähintään, että jotain miettiä. Esimerkiksi kertakäyttökulttuuri on semmoinen, että mistä voisi aika hyvin luopua tai sitten vaihtoehtoisesti kierrättää. Että esimerkiksi muovi kierrätetään hyvin. Meksikossa ei taida olla mitään kauheat kierrätyssysteemejä. Ei paljon, mutta niinku, mä tunnen tosi paljon ihmisiä, jotka just kotona sitä yrittää kierrättää. Joo, tosi hieno. El vidrio puede tener una otra vida. No niinpä justiis. Mä näen tämän Espanjan lomalla. Liittyy kierrätykseen. Me ei tietenkään... Kerro, mitä se tarkoittaa.
Et sä vaan heitit tuommoisen pora. Joo. Okei. Kyllä te tiedätte. Vähän paha paikka. Tää kysyy itse kuria nyt, jos minkälainen irtsarisyöjä sä jo alin on. No kyllä sit kun tulee Suomeen, niin sitä tulee vähän liikaa ehkä syötyä. Eikö Meksikossa ole irtsareita? Ei ole. Ei vai? Ei. Kauheeta! Siksipä sä näitä kaipaat. Tätä chilikarkkeja sellaista, niin aina kun tulee perhettä, niin me pyydetään, että ne tuo tällaista irtokarkkeja. Elämäillä on irtsareita. Kato, sä saat tämmöisen jättiläis-sienirykelmän. Oliko tää oli just sun suosikki? Noi tutit on kyllä mun suosikkeja. Oi, se saattaa hyvää tuttua. Mitäs lakut, maistuuko ne? Ei oikein, ei mikään musta oikein maistu. Ymmärrän. Anna mulle. Sä haluat niitä. Etkö se ole siis hyvänä aika suomalainen? Sunhan pitäisi kaivata salmiakkia, kun No en minäkään salmiakista tykkää. Äiti kaipaa. Joo, äitille terkkuja. Mitä muuta siellä kaipaa Suomesta? Tai voisiko kysyä, että mitä sä kaipaat nyt sieltä Meksikosta? Karkkiakin ihan pääsi. No, vähän kaikkea. Kyllä nytkin kun satoi lunta, niin oli silleen, että vau. Mä jäin oikein silleen seisomaan, kun ei ole lunta nähty silleen kunnolla pitkään aikaa. Voi sua rauppaa. Saat mukaas. Ota tosta. Se kyllä taitaa sulaa laukus. Mitä sä pakkaat matkalappuun, kun lähdet takaisin? No ainakin näkkileipää tulee paljon vietyä. Sitäkään ei ole. Ei. Joo. Makkarakeittoakin olisi kiva viedä, mutta ei sitä oikein hyvänä pysyä matkalaukussa. Makkarakeittoa? Joo. No, syö nyt oikein tankkaat makkarakeittoa kuin Suomessa. Makkarakeittoa ja näkkileipää. Ihan huippukiva, että käytit tämänkin vapaapäivästä tulemalla tänne juttelemaan meidän, koska tämä on tosi kiva. Oli tosi kiva. Ja menestystä. Kiitos tosi paljon. Valloita maailma. Kiitos. Ja niinhän sä teet. Huomenna on vähän erikoispäivä. Niin on. Meillä nimittäin starttaa koko tämän kuun loppuun kestämä pariskuntaperjantai. Kyllä. Ja ensimmäisenä vieraksi saapuvat hurmaavat Heidi Herala ja Seppo Maijala. Yes! Nähdään huomenna. Moi! Adios! Amigos! Adios! Por favor!